Pyöriä varastetaan valitettavan paljon ja etenkin sähköpyöriä, jotka on tietysti kalliimpia laitteita ja niillä on hyvä kysyntä jälkimarkkinoillakin. Mutta mitä sanot, jos pyörään olisi asennettavissa paikannin, jota ei tarvitse koskaan ladata, toimii koko Euroopassa 5 metrin tarkkuudella ja sä saat sen piiloon niin, että varaseinääsi. Morjesta. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Wittin kanssa, joka edustaa Pohjoismaissa tällaista POW Unitin Bike Tracks trackeria, joka on tarkoitettu nimenomaan sähköpyöriin. Tämä homma perustuu siis siihen, että tämä paikannin asennetaan tänne pyörään moottorin koteloinnin sisään piiloon, jolloin sitä ei huomaa ja se saa sieltä sitten johdotettua moottorin omaan sähköjärjestelmään, josta se saa pääsääntöisesti sähkönsä. Tässä on mukana myöskin backup-akku sitä tilannetta varten, että pyörän oma akku on irti, mutta lataustarvetta ei sitten koskaan ole. Mutta tästä samasta asiasta johtuen, niin sun täytyy ostaessasi tietää, minkälaiseen pyörään sä sitä ostat. Käytännössä minkälainen moottori, minkä valmistaja ja minkä sukupolven moottori siinä pyörässä on, jotta sitten tässä paketissa tulee oikeanlainen johdotussarja. Se paikannin itsessään on aina samanlainen ja sen akku, mutta se johdotussarja riippuu siitä pyörästä. Sä voit ostaa tämän ihan kivijalkakaupasta. Täällä Tampereen alueella Nippeli myy tätä, Helsingissä Classic Bike ja sitten Turun alueella Naantalissa Forsport. Ja he myöskin tarvittaessa asentaa tämän sun pyörääsi, mutta katsotaan tänään, miten tämä otetaan käyttöön, miten se asennetaan tuohon vanhan mallin Boschin sähköpyörään, mikä meillä on. Ja tietysti asennetaan kännykkaappi, paritetaan se ton pyörän kanssa ja lähdetään seuraamaan pyörän liikkeitä. Tämä myyntipakkaus on tosiaan kaksiosainen, eli toisessa tulee tämä johtosarja, kiinnitystarvikkeet, käyttöohjeet ja toisessa sitten tämä itse paikannin, sen akku, käyttöohjeet ja sitten QR-koodi, jota tarvitaan sitten siinä käyttöönottovaiheessa. Ja sähköjen kanssa kun ollaan tekemisissä, niin ihan ensimmäiseksi otetaan pyörästä sen akku pois, jotta ei saada aikaan mitään oikosulkuja tai muita. Sitten otetaan tuosta vähän auki tätä moottorin kotelointia sen verran, että päästään niihin johtosarjoihin käsiksi. Se nyt tosiaan riippuu sitten tapauksesta, että miten tämä johdotetaan. Joissain Boscheissa voi olla niin ylimääräinenkin virtaportti, mutta tässä me joudutaan niin haarottamaan. Eli me haetaan paikkaa tälle nelinapaselle, josta sitten tämä pistetään siihen, missä se johto on ennen ollut ja tämä lähtee sitten tuonne meidän paikantimelle. Mutta tämä nyt näyttää siltä, että se ei ole toi, eikä tämä iso liiti, vaan se on tuolla nyt sitten takana. Meidän täytyy vähän irrottaa näitä, jotta me päästään käsiksi siihen, mitä me haetaan. Eli otetaan nyt tuo ainakin ensin pois. Se on sen yläpuolella oleva liiti, jota me tarvittaisiin. Kyllä meidän täytyy toikin ottaa. Sitten tämä on se, mitä me haetaan. Tämä näin. Se laksahti sinne. Sitten pistetään nämä toiset paikalleen, mitä me otettiin ihan vaan työn helpottamiseksi. Noin. Ja tää lähtee sitten sinne paikantimelle. Ja nyt meillä alkaa konkretisoitua myöskin nämä niin kuin fyysiset haasteet tässä sijoituspaikassa. Eli ensinnäkin johdot tietysti pitää saada kotelon alle, se ei ole ongelma. Mutta tämän johdon ulottuville meidän pitäisi saada sitten tämä varsinainen paikannin ja sen vara-akku. Paikannin pitäisi mieluummin sijoittaa niin kuin muovikoteloon kuin metallirungon sisään, koska radiolähetin se kuitenkin on, niin helpommin saadaan parempi signaali sillä konstilla. Eli tämä akunkotelon kansihan tässä on muovia, mutta ajattelin sitä, että sen sitten helposti myöskin näkee, kun sä otat akun pois. Että voisi taas vielä katsoa tämä pohjapanssari, joka on myös muovia, että saisiko sen sinne. Näyttää siltä, että niin johtojen puolesta se pitäisi sinne kyllä ylettää, niin se voisi olla vielä parempi salapaikka. Joo, eli tänne se menee näiden vaireiden väliin hyvin ja pistetään se tällä nippusiteellä. Johto yhdistetty noin. Siihen ja sitten vietään akun johto. Nyt siinä virta kiinni ja
Pistetään tää akku tommosella kaksipuolisella teipillä tuohon moottorin kylkeen. Putsataan vähän siitä likaa pois, että tarttuu. Ylimääräinen nippusiten pätkä pois ja kutelot päälle. Tää tosiaan vähän vaihtelee tää työvaihe riippuen siitä, että mihinkä pyörään laittaa. Prosessa voi joutua irrottaa jopa kammen. Se voi olla, että siellä ei vapaita liittimiä tai siis ylipäätään liittimiä, vaan joudutaan käyttämään ryöstöliitäntää niin kuin johdon kyljestä ja niin edespäin. Ja Shimanosta tää laitetaan niin kuin valoliitäntää. Ja vanhemmissa moottoreissa se on ollut aika pieni tehonen, jossain 6-tonnisessa esimerkiksi on vain 6 wattia. Ja tämä lähetin vie 3 wattia. Eli täytyy semmoisissa tapauksissa olla sitten tarkkana, että se teho piisaa, jos sulla on niin kuin moottorista otettu valaistusta esimerkiksi. Mutta kaikissa uudemman sukupolven moottoreissa niin tämä ei ole enää ongelma, kun se valoliitäntä on tehokkaampi. Sen verran täytyy tietysti tässäkin vaiheessa vielä olla tarkkana, ettei jää mitään johtoja mihinkä puristuksiin eikä muuta. Ja sitten akku kiinni ja kotelo päälle ja lähdetään sitten pihalle ottaan tuo jappi käyttöön, siellä on vahvempi signaali tällä trackerilla. Kerkes tulee jo pimeä, mutta onhan täällä valoja. Tällähän niitä nyt vasta näköjään onkin. Eli ihan ensimmäiseksi meidän täytyy ladata tähän puhelimelle toi POV-Unitin Bike-appi, joka löytyy sovelluskaupoista. Ja kun se käynnistetään, niin ensimmäisellä kertaa tietysti meidän pitää ensin rekisteröityä käyttäjäksi. Sähköpostiosoite toimii tunnuksena ja sille salasana. Accept privacy. Ja seuraavaksi se vahvistaa meidän sähköpostiosoitteen, eli täytyy mennä sähköpostista klikkaamaan, että olemme sen osoitteen haltija. Niin, ja nyt päästään lisäämään tämä pyörä tähän sovellukseen, eli laitetaan pyörää virrat päälle, koska se meidän varaakku, mikä me tänne laitettiin, niin ei välttämättä ole latingissa. Eli nyt meillä pitäisi olla virtaa ja satelliitit näkyvissä. Eli tähän me tarvitaan nyt sitä QR-koodia siitä pakkauksesta tai vähintäänkin sitä numerosarjaa. QR-koodilla käy helpommin. Scan. No niin. Saadaan nimetä pyörä. Pistetään millikopiteeksikkaasti kupe. Ja nyt päästään tähän hinnoittelupolitiikkaan. Eli kun sä ostat tämän paikantimen, se maksaa noin 200 € ja siihen sisältyy vuoden tiedonsiirtokulut. Eli ensimmäinen vuosi, niin kuin tässä lukee, että free trial sisältyy hintaan. Sen jälkeen se on noin 4,640 € vuodessa, noin niin kuin pyörein luvuin ilmastuna. Kehottaa, että jos pyörä on ollut paikallaan, niin liikuttelee sitten, mutta kyllä me tuossa äsken tällä ajettiin, niin en usko, että sitä tarvitsee. No niin, nyt se paikansi meidät tähän Apian kanavan läheisyyteen valometsään. Ja nyt se sanoo meille, että Bike Passport Missing. Se tarkoittaa sitä, että sä voit antaa tämän pyörän tiedot tähän sovellukseen, jotta sitten kun käy se huono seka ja se pyörä häviää, niin sulla on tällä valmiina kaikki tiedot, muun muassa sarjanumerot, muut tunnistettiedot, mitä sä tarvitset siinä vaiheessa, kun sä teet rikosilmoituksen. Eli ne kannattaa laittaa heti tänne sovellukseen, mutta minä en nyt laita tässä videolla, eli älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan niin kuin minä sanon. Tässä valikossa on asetukset. Voi lisätä muitakin bike trackseja, eli tällä samalla sovelluksella voi seurata monia pyöriä. Sitten täällä alhaalla on trips, eli tämä pitää myöskin ajopäiväkirjaa. Voit katsoa, missä tällä pyörällä on liikuttu, mikä alkaa kiinnostaa vähintäänkin siinä vaiheessa, jos se pyörä lähtee väärille teille. Täällä asetuksissa voidaan tehdä se Bike Passport, eli ne tunnistetiedot, antaa sitten varkausraportti siinä vaiheessa, jos pyörä häviää, niin se kertoo, missä se pyörä on viimeksi nähty ja missä se on tällä hetkellä, ja yhdistää ne sitten tuon äskeisen passportin tiedot siihen.
Advanced Settingsissa voidaan kytkeä vielä niin kuin kotihälytysjärjestelmiä ja muita tähän. Ja sä voit myöskin jakaa ne omat tietos jollekin toiselle BikeTracks-käyttäjälle. Tähän voi kytkeä päälle myöskin niin sanotun autokuordin, joka tarkoittaa sitä, että aina kun pyörä pysähtyy, niin tavallaan se pistetään valvottavaan tilaan, mutta sen kanssa kannattaa olla vähän varovainen, ettei tule turhia hälytyksiä. Ja tällä Quart-typellä voi sitä sitten vähän niin kuin säätää. Eli tässä on 2 vaihtoehtoa, joko movement tai geofence. Movement tarkoittaa siis sitä, että jos se valvontaa päällä ja pyörää liikutetaan, niin se antaa hälytyksen. Geofence antaa jonkinnäköisen säteen. Esimerkiksi jos sulla kotipihassa saa muksujen pyörät liikkua ja hälytys vasta kun lähdetään pihasta pois, niin sen voi määritellä tällä tietyn säteen tästä lähtöpaikasta. Mutta tuo movement on mulla nyt ihan hyvä, mennään sillä. Eli toiminta tapahtuu siis sillä, että kun täällä on tämä sininen lukon kuva tällä näytön alareunassa, painamalla sitä, tämä menee vihreäksi eli valvottuun tilaan. Ja nyt jos me lähdetään tätä pyörää sitten liikuttelemaan, se on nyt vähän sitten kiinni siitä GPS-signaalista ja muusta, että kuinka pian se sen ottaa. Niin 5 metriä liikutettiin, niin sovellus alkoi hälyttää. Ja se hälytys tulee tosiaan vaan tähän sovellukseen, eli pyörä itsessään ei reagoi mitenkään. Varas ei tiedä, että hälytys tehtiin. Tämä on niin sanottu hiljainen hälytys. Mutta tällainen laite on BikeTracks pyörän seurantatrackeri ja ei saak. No ei vitsi. Totta kai mulla pyörän lukossa, jos mä pyörän johonkin jätän ja kannattaa pitää vastaisuudessakin. Pyörävarkauttahan tää laite ei estä, mutta voi auttaa sen selvittämisessä. Kiitos kun katselit, nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!